Ensimmäinen runi lähtee käyntiin. Aplodeja aplodeja yleisöä. Moi. Yes. Tätti flippi Tuukka aloittaa todella väkevästi. Oi. Tuomaan rentotyyli ja muistakaa katsoista alle. Elikkä nuorista kaipareista on kyse. 25 sekkoa vielä jäljellä Tuukka. Tuukka väksää klippi tosta päälle, niin moi joo. Yes! Mahtavaa! 5 sekuntia. Ja nyt me ei voida tosiaan näitä viimeisiä tempuja, koska on kaksi runia niin. Oi! Siinä siis Tuukka Tuomi ensimmäinen hiitsi. Tuukka vielä toinen hiitsi, kun kierros saadaan käytyä läpi. Ja nyt Leevi Ventjärvi.